valkoisen puhelinkuoren. Tää on ihan uusi just pakkauksesta. Tämmönen ihan tämmönen valkoinen kuori mun Samsung Galaxy S3. Ja mä siis koristelen sen tarroilla ja niitä tarroja, mitä mä nyt tänään käytän, on näitä tämmöisiä palloja, mitä onkaan. Sitten kukkia ja vielä näitä aakkosia. Saatan tarvitse myös saksia, koska nämä jotkut on tälleen yhdessä, eikä kaikki mahdu tähän yhteen puhelinkuoreen. Okei, joo, nyt mä siis ekaksi suunnittelen, miten nämä menis tähän puhelinkuoreen ja mä irrotin jo tän. Sitten leikataan tästä. No. Sitten näillä mä voi vaikka kirjoittaa ihan tähän puhelinkuoreen jotain. Esimerkiksi mä varmaan kirjoitan sen nimen ja siis voihan sitä toki, jos joku tykkää siitä, vaikka leikata tämän osan ja sitten laittaa nämä järjestykseen, mutta siinä saattaa olla jonkinlainen työ, koska nämä on erikseen olevia tarroja. Täällä on takanakin jotain. Eli siis nämä on tämmöisiä tarroja, jotka on suunnilleen tarkoitettu siihen, että niitä liimaillaan puhelinkuoriin sun ja muihin. Nyt mä ehkä varmaan... Miksi tää? Varmaan... leikkaan nää jotenkin silleen, miten mä haluan siihen. Koska mun vaan pitää se suunnitella. Okei. Joo. Tää tähän kiinni, mutta mä ehkä kannattaa ekaksi miettiä, mikä niinku värikokonaisuus siihen tulee. Ja mä ajattelin, koska tässä on tämmöstä liilaa vähän ja vaaleansinistä, niin ehkä nyt käytän tätä siinä. Sitten varmaan näitä liiloja ja ehkä niin paljon keltaisen mä voin säästää johonkin muuhun. Sitten nää mä valitsinkin jo liilaksi ihan sitä varten. Ja tästä mun pitää varmaan sitten leikata joku kuvio, jonka mä haluan niin laittaa siihen, koska tää on yhdessä. Mut myydään myös toki semmosia, jotka on niinku ihan erikseen, että ne voi liimata tälleen vaikka yksi kuvioksi, mut mä nyt otin tämmösiä. Niin varmaan ehkä mietin, että mihin kohtaan voisin tän laittaa. Ja myös se, että mihin kohtaan mä sitten kirjoitan. Ehkä mä voisin ekaksi kirjoittaa, niin sen jälkeen sitten vasta voi koristella nämä loput. Eli tässä nyt mä voisin laittaa tähän näitä ihan mitä vaan mä haluun, mutta mun pitää vähän katsoa, että niinku, sopiiko siihen ja kuinka paljon mahtuu, ettei tarvii rupea lähteä laittamaan mitään tauviivoja sun muita. Eli sinne laitetaan eka S. Nämä on tosi heikkoja, että kannattaa olla tosi varovainen niiden kanssa, kun ne katkee tosi helposti ja kaikki ei ole niin paljon. Että voisi ottaa lisää, mutta kyllä niitä on suunnilleen enemmän kuin yksi. No voi nyt se meni rikki. Otetaan uusi tosta. Se on vaikea saada, pitää ottaa tosi varovasti, että se saa siitä. Siitä vähän hankalasti menee. Noin. Hassusti meni siihen, kun sekin katkesi siitä, niin pistetään noin, ihan hyvän näköinen. Sitten sitä sieltä. No, nyt lähde.
jatketaan. No voi, kyllähän nyt tälleenkin tähän voi laittaa sen alun ja sitten lopun siihen päälle. Muotoilla jotain omia hassuja. Siitä niin, hyvä. Noin. Sitten otetaan pikkua sieltä Suzanneen siihen. Kivasti meni, ei mennyt vielä onneksi rikki, mutta niitä on kuitenkin paljon sinne. Sitten N. Sieltä hankala ottaa, että saa varovasti, ettei mene vaan rikki, koska noita ei siis ole ikuisuuksiin näitä kerjaimia. No sekin meni sitten katki. Laitetaan siihen. Hassu, tämmönen vähän kiekura, mutta eipä haittaa. Otetaan toinen varovasti sieltä. Noin siihen niin. Hyvä. Ja vielä E viimeiseksi. Voi laittaa vaikka jonkun sydämen siihen, jos mulla ei varmaan nyt mahu. Noin. Hyvä. Siinä vähän suorista. Noin, ihan hyvä siitä tuli. Sitten vois panna tollenkin, mutta mä en nyt oikein ajatellut laittaa silleen. Joten mä ehkä laitan johonkin kulmaan tai tolleen. Sitä voisit vähän ehkä muuttaa siitä, jos... No, ihan hyvä. Sitten se sinne. Hyvä. Se meni siihen ja sitten mä ajattelin tehdä semmoset, että vähän niinku noi kukat menee... Tosta mä leikkaan aluksi tästä kukan, niinku tohon liilaan. Ja sitten mä otan kukan keltaisia semmosia palluroita siihen tuohon liila sinivaaleansiniseen. Joo. Leikkaan siitä just silleen. Hyvä. Noin. Se oli semmonen vähän erikoinen. Noin. Hyvä. Sitten mä ehkä teen semmoset niinku siitä, nyt mä leikkaan tästä semmosen banan siihen oikeeseen väriin ja vähän niinku joku ilotulitus mielessä laitan siitä. Siis vähän niinku silleen, että kun tossa tulee nää tämmöset, mitä mä nyt leikkaan, banat ja kyllä kaikki ymmärtävät, mitä mä tarkoitan. Tää on vähän hankala leikata. Ehkä olisi kannattanut ottaa joku muu tapa, mutta nyt tossa se sitten tommosena on. Mä otan se sitten, ehkä laitan vaikka toisin päin. Näin. Hyvä. Tommonen toi eka, vähän hassu. Sitten mä otan tosta ton toisen katon. Siihen ehkä mahtuu 2 tommosta kukkaa, niin laitetaan silleen. Näin. Ja mä voisin ottaa yhden tommosen helmen tosta tohon, ettei se näytä ihan tyhmältä. No, hyvä. Sitten siihen mahtuu vaikka kaikki 3 kukkaa. Siihen mahtuu noin. Ja tälleen. Siitä sitten tuli aika valmista. Joo. Ja semmonen vähän ilotulituksen tapa. Tässä on Galaxy S3 on, johon pitää näyttää vähän hassun näköinen kuin valkoinen kuori musta puhelin, mutta ei ollut oikein muita värejä sieltä. Ja tämmönen ilotulitus siitä tuli. Ja mä ajattelin aluksi, että siellä kaupassa oli semmosia niinku kaulakoruja vähän niinku, että menis tohon, mutta mä ajattelin sitten tehdä tämmösen, eikä tässä kestä kauhean kauaa, ellei halua tosi tarkasti tehdä. Ja